Kiitoksia ja tosiaan esityksen aiheena on Suomen rokotuskattavuus ja juuri vastikään olemme julkaisseet itse asiassa tänään tiedotteen vuoden 2014 aikana syntyneiden lasten rokotuskattavuudesta. Ihan muistutuksena tässä on tämä Suomen kansallinen rokotusohjelma, eli lasten rokottaminen ellei kuulu riskiryhmään aloitetaan 2 kuukauden iässä ja siitä sitten jatketaan. Ja viimeiset lastenrokoteannokset annetaan tosiaan tuossa 14-15 vuoden iässä. Tämän jälkeen ne, jotka käyvät varusmiespalveluksen, saavat toki siellä jäykkäkohdistuskurkkumetta ja hinkuyskätehosteen, mutta aikuisten rokotusohjelma tällä hetkellä on oikeastaan vain se jäykkäkohdistuskurkkumetta tehoste 10 vuoden välein. Ja sitten kun 65 ikävuotta tulee täyteen, niin influenssarokote. Näiden rokotteiden lisäksi, mitä tässä on, niin on toki paljon erilaisia riskiryhmärokotteita. Ja näistä löytyy THL:n rokottaminen verkkosivulta paljon lisää tietoa. Sen haluaisin sanoa ilouutisena, että vesirokkorokote on tulossa kansalliseen rokotusohjelmaan. Ja rokotusikä tulee olemaan se 1,5 vuotta ja 6 vuotta, mutta ensi alkuun pyritään tämmöisen täydennysrokottamisen nimissä rokottamaan kaikki alle 12-vuotiaat, jotka ei ole vesirokkoa vielä ehtineet sairastamaan. Rokottaminen on yksi kaikista tehokkaimpia ja kustannusvaikuttavimpia ennaltaehkäisevän terveydenhuollon interventioita. Eli ajattelemme, että sillä 180-200 euron investoinnilla, oli sitten poika tai tyttö kyseessä, niin me pystymme joka vuosi, siis joka vuosi säästämään terveydenhuollon kustannuksia noin 100 miljoonan euron verran. Ja uudet rokotteet, joita rokotusohjelmaan on otettu, eivätkä nämäkään nyt enää niin uusia ole, niin näiden suhteen ollaan tehty vaikuttavuusanalyysiä ja tästä näette, kuinka nyt alkuvaiheessa, jolloin rokotteen hinta usein on vielä vähän korkeampi, niin siitä huolimatta nämä rokotteet ja rokotusohjelmat tuovat ihan nettosäästöä meille suomalaisille. Rokotuskattavuutta arvioitiin ennen lähettämällä tai selvittämällä satunnaisesti valittujen 1000 lapsen rokotustiedot niin perinpohjaisesti kuin mahdollista. Nyt meillä onneksi on valtakunnallinen kansallinen rokotusrekisteri, jonka kautta meillä on mahdollisuus ihan reaaliajassa hyvinkin tarkkaan kuntatasolla tai sairaanhoitopiiri tai jatkossa maakuntatasolla tarkastella rokotuskattavuutta. Tämä rokotusrekisteri perustuu tällä hetkellä avohilmotiedon poimintaan ja valitettavasti se vielä rajoittuu enemmänkin tähän julkisen sektorin ja joidenkin, kuten YTHS:n tietoihin, mutta pyrkimyksenä on se, että saadaan myöskin yksityissektori tähän tiedon keruuseen ja raportointiin mukaan. Kanta tulee varmaan jossain määrin muuttamaan tätä tiedonkeruujärjestelmää, mutta tuskinpa raportointia. Eli jatkossakin me tullaan hyvinkin tarkkaan seuraamaan rokotuskattavuutta tämän rekisterin avulla ja totta kai myöskin pyritään siihen, että terveydenhuollon ammattilaisilla ja miksei kansalaisillakin on mahdollisuus seurata sitä oman alueen rokotuskattavuutta. Hyötyjä tästä kattavuuden seurannasta on monia. Meillä on mahdollisuus edelleen ihan reaaliaikaisesti todentaa, kuinka ne rokotuksilla ehkäistävät taudit vähenevät. Ja me voimme myöskin sitten, jos tulee jo rokotteen turvallisuuteen liittyvä kysymys tai huolenaihe, niin me pystymme hyvin nopeasti tarkistamaan, että onko tällä huolenaiheella minkäänlaista perää. Tässä kartassa näkyy vihreällä niitä alueita, jotka toimittavat tietoja tuohon rokotusrekisteriin, mutta tähän ei kannata pysähtyä sen kummemmin, koska tässä vähän päivästä ja viikosta ja kuukaudesta riippuen, niin toi valkoiset ja vihreät alueet vaihtelevat ja ne, jotka eivät juuri tällä hetkellä
tietoja ole toimittaneet, kun olen tämän kuvan tähän ottaneet. Voi olla, että ne toimittavat niitä ensi viikolla, eli kyllä tämä on jo nyt erittäin kattava. Eli nyt mennään näihin kattavuustietoihin ja tosiaan tämä viitosrokote, eli kurkkumätä, jäykkäkouristus, hinkuyskä, polio, hemofilus, bakteeri, rokote. Tässä tuo ensimmäisen rokotusannoksen kattavuus, eli kaikkien niiden, jotka ovat vähintään yhden annoksen saaneet, niin on jopa 99% koko Suomessa. Ja tämä kattavuus on pysynyt vuosia erittäin korkealla ja ehkä verrattuna nyt muutamaan viime vuoteen, niin vielä jonkun prosentin kymmenyksen noussutkin. Se kannattaa huomioida, että se kolmannen annoksen kattavuus ei ole ihan näin korkea, eli ne luvut on muutaman prosenttiyksikön alempia kuin nämä rokotussarjan aloittaneiden luvut. Jos mennään eteenpäin, niin se meidän tämän hetken ehkä suurin huolenaihe kohdistuu tähän tuhkarokko, vihurirokko, sikotauti eli MPR-rokotteeseen, jossa kattavuus on vielä tuohon 2010-2012 vaiheilla ollut yli 97%, mutta nyt me ollaan tuolla 95% vaiheilla. Ja tämä sinänsä ei kuulosta koko maan tasolla vielä edes pahalta, mutta että niitä terveyskeskuksia ja kuntia, joissa on huomattavasti paljon alhaisempi kattavuus, on nyt aika paljon enemmän. Eli tässä on lista terveyskeskuksista, yhteensä 61 terveyskeskusta, eli noin kolmasosa Suomen terveyskeskuksista on sellaisia, että niiden kuntien alueella, joista tämä terveyskeskusalue koostuu, niin tämä rokotuskattavuus on liian matala. Sitten jos mennään kuntatasolle, niin se on suurin piirtein sama tilanne, eli kolmasosa kunnista. Ja tähän joukkoon kuuluu siis isoja kaupunkeja Helsingistä alkaen ihan sitten pieniinkin kuntiin, ja joissakin pienissä kunnissa rokotuskattavuus voi todellakin tuolla Pohjanmaan seudulla olla 50% luokkaa, ja sitten jos mennään kunnan tason alapuolelle, niin olemme kuulleet, että kylä- tai koulutasolla voi olla vieläkin matalampia kattavuuslukuja. Eli tämä on huolenaihe, ja tähän me palataan vielä tämän päivän aikana näissä seuraavissa esityksissä. Pneumokokkirokote taas on sitten iloinen uutinen, eli kattavuus tuntuisi nousevan. Lähdettiin liikkeelle sieltä 90% kattavuudesta, ja nyt 2014 syntyneellä kattavuus tällä hetkellä on 95%. Mutta tässäkin vaihtelua on, ja siellä Pietarsaaren Pohjanmaan suunnalla on joitakin terveyskeskusalueita, joissa kattavuus on siellä 50% vaiheilla. Mennään rotavirukseen. Tässäkin on hienoinen noususuunta, eli ensimmäisen annoksen aloittaa 93% lapsista, ja kolmas annos tässä on jonkun verran alempi. Osin tämä johtuu siitä, että näissä on varsin tiukka tämä antoaikataulu, eli jos sitä rotavirusrokotetta ei niitä kolme annosta ole ehtinyt siihen puolen vuoden ikään mennessä ottaa, niin myöhemmin niitä ei enää saa, ja tästä johtuen ensimmäisen annoksen kattavuus on hyvä, mutta toisella ja kolmannella mennään sitten jonkun verran alaspäin. Ja sama juttu, että alueellista vaihtelua on, ja on alueita, joissa vain 6 lasta 10 aloittaa rotavirusrokotussarjan. Ihan lyhyesti, ja nämä ei ole nyt näitä tänään julkaistuja lukuja, HPV-rokotuskattavuus Suomessa vaihtelee kovasti, ja keskimäärin maan tasolla ollaan noin 70% kattavuudessa, joka tietysti on paljon alle sen, mitä toivottaisiin. Mennään eteenpäin, eli influenssa, ja nyt me puhutaan viime kaudesta, eli viime talvi, ei tämä meneillään oleva kausi. Pikkulasten influenssarokotekattavuus oli 24%, joka oli hienosti noususuuntainen, mutta ajatellen kuinka paljon siitä rokotuksesta on hyötyä lapsille ja aikuisille, niin kyllähän me ollaan erittäin alhaisessa kattavuudessa edelleenkin. Mennään sitten noihin ikääntyneisiin influenssan suhteen. Viime kaudella kattavuus 43%.
EU-maiden tavoitehan on, ja tämä on ihan EU-tasolla hyväksytty tavoite, on 75%, eli siihen on pitkä matka. Mutta nyt päätellen siitä, mikä tänä talvena noiden rokotteiden menekki on, niin todennäköisesti sekä lapsilla että ikääntyneillä päästään jonkun verran korkeampaan rokotuskattavuuteen. Eli johtopäätöksiä noin lyhyesti siitä, miltä Suomen rokotuskattavuus nyt 2014 syntyneiden valossa näyttää. Sanoisin, että ensinnäkin meillä on edelleen joitakin tiedonsiirtoon liittyviä ongelmia, eli nämä kattavuusluvut, mitä me nyt raporteissamme esitämme, niin ne voi toisaalta olla aliarvioita johtuen siitä, että kaikki tieto ei välttämättä kansalliseen rokotusrekisteriin siirry. Toisaalta taas sitten kannattaa huomioida se, että nämä on sillä tavalla puhdistettuja lukuja, että meillä on myöskin tämmöistä muuttavaa liikkuvaa väestöä, joka on yritetty näistä vertailuista ottaa pois. Eli jos heidät huomioidaan, jotka vaihtaa tässä näin ensimmäisten vuosien aikana tuota kuntaa, niin heillä se rokotuskattavuus on todennäköisesti alhaisempi kuin niillä, jotka on siellä, asuneet siellä kunnassa niin kuin koko lapsuutensa. Eli tästä taas voi johtua se, että nämä olisivat vähän yläarvioita. Ja sitten kannattaa huomioida tosiaan, että noita sarjan lopettaneita on vähän rokotteesta riippuen kuitenkin prosentteja vähemmän kuin noita sarjan aloittaneita. Eli kyllä tämä antaa aika realistisen käsityksen siitä, mikä se rokotuskattavuus terveyskeskuksen alueella sitten kuitenkin on. Rokotekohtaisia huomioita. Viitosrokotteen kattavuus on ihan maailman huippuluokkaa. Pneumokokki- ja rotaviruskattavuudessa mennään ylöspäin ja se on oikein hyvä asia. Influenssa- ja HPV-puolella olisi kovinkin paljon vielä petrattavaa. MPR on tosiaan epidemiavaaran johdosta huolestuttava asia tällä hetkellä. Ja sitten liittyen vähän tähän meidän tiedonkeruun ja rokotuskäytäntöihin, niin aikuisten rokotuskattavuudesta meillä on tällä hetkellä vielä varsin hajanaiset tiedot. Ja tämä aikuisten rokotussuoja on sellainen asia, johon pitää paneutua ja josta meidän pitää saada parempaa tietoa vielä tässä lähitulevaisuuden aikana. No nyt se kysymys, että onko lasi puoliksi täynnä vai puoliksi tyhjä, eli riittääkö tämä Suomen rokotuskattavuus. Ja tähän nyt vain ehkä pari tämmöistä näkökulmaa. Eli yksi on se, että monet näistä rokotuksilla ehkäistävistä taudeista on äärimmäisen tarttuvia, ja tuhkarokko on varmaan näistä nyt se kaikista tarttuvin tauti. Ja tässä on Suomesta tuon MPR-ohjelman alkuvuosilta ihan oikea esimerkki, eli tuolla Honkajoen koululla lukiossa järjestettiin koulun juhlatilaisuus, jossa kaikki kokoontuivat yhteen voimistelusaliin, ja onnettomuudekseen siellä oli yksi tuhkarokkoon juuri sairastunut, mutta ei vielä kovin kipeä oppilas. Ja tästä yhdestä indeksitapauksesta seurasi sitten seuraavien viikkojen aikana 51 potilasta, joista osa oli kovasti sairaita. Eli tämä vain esimerkkinä siitä, kuinka tarttuvia nämä taudit voi olla. Ja tosiaan yhdestäkin potilaasta epidemia voi lähteä liikkeelle ja levitä nopeasti. No sitten toinen huomio liittyy tähän epidemiariskiin ja siihen vaikuttavia asioita on tietysti tämän kattavuuden lisäksi se, että miten nämä rokottamattomat sijaitsevat. Eli on ihan ymmärrettävää, että jos jossakin koulussa on paljon rokottamattomia, niin sinne yksikin tautitapaus aiheuttaa laajan epidemian. Mutta jos rokottamattomat on aika tasaisesti levinneet kouluihin tai päiväkoteihin tai työpaikalle tai kunnan alueella, niin silloin voi ajatella, että se laumasuoja suojaa paremmin
Ja jos sitten tämmöisiä tautitapauksia, vaikkapa matkailun tai jonkun muun syyn takia tänne alueelle tulee tai siihen yhteisöön, niin silloin tauti ei leviä, tai jos leviää, niin aiheuttaa vain muutaman sairastumisen. Kolmas epidemiariskiin vaikuttava asia on se, että kuinka nopeasti ja tehokkaasti sitten reagoidaan, eli todetaanko tapaus ajoissa ennen kuin altistuneita on kovin paljon, ja sitten pystytäänkö altistuneet laittamaan karanteeniin ja ehkäisemään sitten taudin leviämistä. Ja tärkeää on tietää, että yksikään näistä ei yksinään riitä, eli mikään rokotuskattavuus ei kokonaan estä epidemian riskiä. Ja toisaalta mikään epidemian rajaamisen keino ei yksinään riitä, jos rokotuskattavuus on rokotuksilla estettävillä taudeilla kovin matala. Konkreettinen haitta tästä matalasta kattavuudesta on tietysti myös se, että tauteja esiintyy. Eli me emme pysty niitä tautitapauksia ja niiden kustannuksia sitten kokonaan poistamaan. Ja rokotteilla on se hyvä puoli, että niillä suojataan rokotettujen itsensä lisäksi myöskin muuta väestöä tai laumasuojan kautta, eli rokotuskattavuudesta haittaa sekä niille, jotka pitäisi rokottaa, että noin niin kuin laajemmin koko väestölle. Ja tästä johtuen ajatellaan, että se rokottaminen olisi jonkunlainen kansalaisvelvollisuus, koska sillä suojataan oman itsensä lisäksi myös niitä muita ihmisiä. Pari esimerkkiä, ja tuossa aloitin nuo taloudelliset laskelmat pneumokokki- ja rotavirusrokotteilla, ja nyt niistä sitten molemmista yksi dia. Eli tässä on rotavirustapausten määrä vuosittain, ja tämä arvio tehtiin, kun rokotusohjelmaa suunniteltiin ja laskettiin tätä kustannusvaikuttavuutta. Tämän jälkeen me ollaan tehty myöskin uudempia arvioita ja todettu, kun on rokotteen hintakin selvillä, että tosiaan säästöä tulee huomattavan paljon. Mutta tästä te näette noiden tautitapausten määrät ja poliklinikka, avohoito ja sairaalaan joutuneiden lasten määrät. Ja rotavirustautihan on tyypillisesti pienten lasten tauti. Ja 2014 vuoteen mennessä niin tauti oli Suomesta käytännössä lähes kokonaan hävinnyt. Ja nyt jos rokotuskattavuus laskisi, niin tauti tulisi takaisin. Sitä rotavirusta on maailmalla vielä vaikka kuinka paljon, ja meillä rokotuskattavuus suojaa tällä hetkellä aika hyvin suomalaisia vauvoja. Pneumokokin suhteen pneumokokki on vähän hankala tauti, koska siinä on itse asiassa yli 90 erilaista pneumokokki-alatyyppiä, jotka näitä tautia aiheuttaa, ja eri ikäisillä on vähän eri nämä alatyypit. Ja sen lisäksi rokotteet kattavat vain osan näistä alatyypeistä. Ja jos ajatellaan noita vakavia pneumokokkitauteja, niitä on aiemmin ollut luokkaa 800 vuodessa, eli vakavilla tarkoitetaan aivokalvon tulehdusta ja verenmyrkytystä, eli bakteeri on siellä verenkierrossa. Ja näistä lapsilla, eli niillä, joita rokotettaisiin, on ollut noin 100 ja loput sitten aikuisilla ja ikääntyneillä. Keuhkokuumetta 20 000 tapausta ja jakauma suurin piirtein sama, että nämä nuoret lapset on riskiryhmä ja sitten toinen riskiryhmä ikääntyneet. Ja tämän lisäksi sitten välikorvan tulehduksia, poskiontelotulehduksia ja kaikenlaisia muita infektioita. Ja nyt rokotteen tehoa ollaan arvioitu ja seurataan jatkuvasti, ja tämän vakavan pneumokokkitaudin suhteen rokotetuilla lapsilla rokoteteho on aivan erinomainen ja tauti on käytännössä Suomesta hävinnyt. Sen lisäksi on erittäin paljon vähentynyt tauti, jossa ei laboratorion varmennusta ole, eli korkeakuumeinen lapsi, jonka kunto on nopeasti huonontunut ja verikokeissa on sitten merkkejä bakteeri-infektiosta, mutta sitä pneumokokkia ei löydy. Ja tämmöinenkin tauti on sairaaloista nyt huomattavan paljon hävinnyt. Keuhkokuume sekä lapsilla että, ja tämä on merkille pantavaa, myöskin ikääntyneiden keuhkokuume on vähentynyt lasten rokotusohjelman myötä. Ja asia, joka on nyt hyvin ajankohtainen, niin
me pystytään rokotuksilla vähentämään myöskin antibioottien käyttöä ja sen myötä tätä antimikrobiresistenssiä. Ja nyt näitä toimenpiteitä, ja tästä varmasti vielä kuullaan tänään enemmän, pikaisesti minusta olisi tärkeää, että terveydenhuollon ammattilaiset on yhtenä rintamana puolustamassa rokotuksia. Ja totta kai ne rokottajat on avainasemassa ja kyllä heidänkin pitää se influenssarokote ottaa ja itse suhtautua rokotuksiin myönteisesti. Toinen asia on tietysti viestintä ja vuorovaikutus ja avoin tiedotus rokotusasioista, joka lisää luottamusta. Edelleen kuntien, joiden vastuulla tämä rokottaminen on, kannattaisi käyttää nyt rokotusrekisteriä ja analysoida näitä rokotuskattavuustietoja säännöllisesti ja pyrkiä kehittämään sitä omaa rokotustoimintaa. Ja tässä THL on nyt aktiivisesti ollut apuna ja olemme tehneet paljon kuntakäyntejä ja erittäin hyvähenkisiä neuvotteluja, joissa on käyty läpi kunnan rokotusasioita ja tehty erilaisia kehittämisehdotuksia. Ja totta kai sitten tämä tartuntatautien torjunnan puoli, mutta siitä me kuullaan kohta enemmän. Ja nyt minä lopettaisin oman esitykseni tähän näin. Tässä on esimerkkejä näistä kaupungeista ja kunnista, joissa tämmöisiä rokoteyhteistyökokouksia on viime vuosien aikana pidetty. Ja tänäkin vuonna on tarkoitus vähintäänkin 10 kaupunkiin tai kuntaan THL:n puolelta tulla pohtimaan yhdessä näitä asioita. Kiitoksia.